Arvoisat juhlavieraat, Suomen talon jäsenet ja ystävät, hyvää Suomen itsenäisyyspäivää. Minulla on ilo ja kunnia toivottaa teidät kaikki tervetulleeksi juhlimaan Suomen itsenäisyyspäivää tänne Suomitalolle. Suomessa on nyt keskiyö ja Suomi on 15 minuuttia sitten siirtynyt maanantain puolelle 6.12. Eli me olemme täällä nyt ensimmäiset tällä aikavyöhykkeellä, ketkä juhlistamme Suomen 104. itsenäisyyspäivää. Vuosi ilman talvituristeja ja lumilintuja turistiklubilla ei kuulosta oikealta. Niinpä pitkän ja hartaan odotuksen jälkeen me toivotamme teidät kaikki, meidän upeat talvenviettäjät, sydämellisesti tervetulleeksi Floridaan, liittymään joukkoomme ja nauttimaan etelän lämmöstä. Ei Laksa, ei Kokkola, ei Vettä, jäljellä tätä urakkaa ja sitten paluu kotimaahan koittaa ensi kesänä. Mä samalla välitän terveiset suurlähettiläs Mikko Hautala. Hienoa, että pääsen muutaman sanan kertomaan teille ehkä omasta näkökulmasta siitä, mitä suomalainen yhteiskunta ja Suomen itsenäisyys ehkä minun taustaiselle henkilölle merkitsee. Suomihan on monella mittarilla mitattuna ja suomalainen yhteiskunta monella mittarilla mitattuna tänä päivänä yksi maailman parhaista. Ja tämä ei tarkoita sitä, että meidän suomalaisten pitää itse nostaa omaa häntäämme, vaan kyllä se häntä on nostettu aika objektiivisessa vertailussa monella eri osa-alueella. Mutta kaikki me, myös minä, vaikka minä en ole sotaa elänyt eikä sodan aikaa elänyt, osa meistä varmaan on elänyt sen, niin tietää, että aina asiat ei ole ollut näin hyvin. Lähtien ihan meidän syntyhistoriasta, niin ensimmäinen vuosi oli valtavan väkivaltainen. Seuraava semmoinen väkivaltaisempi tapahtuma, mitä niin maamme historiassa oli, eli käytännössä Neuvostoliiton hyökkäys marraskuun lopussa 1939 Yhdistä kansaa. Siinä vaiheessa ensimmäisen kerran tuli semmoinen fiilis, että esimerkiksi varusmiespalvelus, joka oli koettu siihen saakka enemmän tämmöisen niin valkoisen puolen niin asevoimien rakentamisen, niin ensimmäisen kerran alkoi tuntua siltä, että se nautti koko kansakunnan suosiota.